Testi. Näyttää tämä todellakin toimivan. Teknisiä haasteita, hyvin tyypillistä aina näissä Jumalan palveluksissa, mutta muuallakin tätä tapahtuu. Ja sanotaan vielä tässä näin. Sinnen akemaste omedetou gozaimasu. Eli hyvää uutta vuotta japaniksi. Mutta minäpäs vielä sanoin sen vielä yhdellä toisellakin tavalla. Jeesus-sama no eiko aravasu sinnen akemaste omedetou gozaimasu. Ja tää on sitten suomeksi hyvää Jeesuksen kunniantäyteistä uutta vuotta. Nyt on tämä uuden vuoden toivotuksetkin tässä sanottu kaikille. Ja voidaankin mennä jo itse asiaan. Kiitoksia. Tässä nyt vähän näiden papereidenkin kanssa. Ja tässä on niin monta esinettä välissä, niin tää voi mennä vähän hypötellen, mutta ei. No, onneksi täällä nyt voi rennolla ilmapiirilläkin toteuttaa tätä saarnaa. Tuohon vuodenvaiheen on nyt yleensä aina semmoinen aika, että silloin meillä ihmisillä on mielikuvitus vähän valloilla ja me tykkäämme vähän niin kuin spekuloida, että mitäköhän ikävää mahdollisesti nyt tänä vuonna tapahtuu, tai sitten jotkut, jotka uskaltaa vähän ajatella eri tavalla ja ajatella, että mitäköhän mukavaa voi tänä vuonna tapahtua. Ja kyllähän näiden vuodenvaihteiden aikana sitten varmaan meillä monilla uskovaisilla tulee se ajatus sitten mieleen, että onkohan tämä nyt se vuosi, jolloin Jeesus tulee hakemaan omansa takaisin, vai vieläkö kestää? Että näitä on kyllä vähän niin kuin hauska spekuloida, ja täytyy kyllä sanoa, että yksi semmoinen aihe, mikä on helluntai-piireissä hyvin tämmöinen suosittu aihe, mistä tykätään väitellä tosi paljon, niin on juuri tämä ylöstempauskysymys, että temmataanko seurakunta ylös ennen näitä ahdistuksen aikoja vai vasta niiden jälkeen? Tai sitten vähän tämmöinen ehkä osittain harvinaisempi näkökulma, että onko sittenkin siinä välivaiheessa? No, on myös kuullut, että jotkut edustavat myös semmoista näkemystä, että itse asiassa kaikki kolme tapahtuu, että on kolme erilaista tempausta. On se alku, keski ja loppu, että no se vähän kuulostaa erikoiselta ja nyt joudun tässä nyt etukäteen sanomaan, että tässä opetuksessa nyt en ota kantaa siihen, että mikä nyt mahdollisesti olisi se oikein tai todennäköisin näkökulma, että miten tuo ylöstempaus tapahtuu, vaan ennemminkin keskityn tähän aiheeseen, että onko tulevaisuudessa konkreettisesti tämä 7 vuoden ahdistuksen aika? Vai onko se vaan sittenkin tämmöinen kuvannollinen kuvaus siitä, että millainen tämä meidän elämän vaellus on, että siinä on kaikenlaisia haasteita, vaikeuksia, että silloin kun puhutaan ahdistuksen ajasta, niin se vaan viittaa siihen kristityn ihmisen elämän vaellukseen. No, tässä nyt näin tämmöistä voidaan sanoa näin, että joskus siinä vähän nuorempana mä monta kertaa ihmettelen, että mistä ihmeestä tuo 7 vuoden ahdistuksen aika oikein vetäistää Raamatusta. Että vaikka sen Raamattu oli monta kertaa lukenut, niin en vaan millään oikein tajunnut sitä logiikkaa, että mistä se oikein vetäistää. Niin nyt tässä, että ei muillekaan jää epäselväksi, että mistä se löytyy ja mistä tämä 7 vuotta löytyy. Se löytyy niin yllättävästä paikasta kuin tuolta ihan Danielin kirjan 9. luvusta 24-27 jakeista. Ja näin alkuun luetaan tämä, niin täältä tulee se vastaus. Raamatulle tilaa. "70 viikkoa on säädetty sinun kansallesi ja pyhälle kaupungillesi.
Sitten loppuu lain rikkominen, synnistä tehdään loppu ja pahat teot sovitetaan. Iankaikkinen vanhurskaus saatetaan voimaan, näky ja profeetta vahvistetaan sinetillä, kaikkein pyhin voidellaan. Tiedä ja käsitä, siitä ajasta, jolloin tuli sana, että Jerusalem on jälleen rakennettava, kuluu voideltuun ruhtinaaseen asti 7 viikkoa ja 62 viikkoa. Kaupunki rakennetaan jälleen toreineen ja vallihautoineen, mutta keskellä ahtaita aikoja. 62 viikon kuluttua voideltu tuhotaan, eikä häneltä jää ketään kaupungia pyhäkön hävittää hyökkäävän ruhtinaan väki, mutta hän itse saa loppuunsa tulvassa. Loppuun asti on oleva sota, hävitys on säädetty. Hän tekee lujan liiton monien kanssa 1 vuosiviikoksi, mutta viikon puolivälissä hän lakkauttaa teurasuhrin ja ruokauhrin, ja hävittäjä tulee iljetysten siivin. Tämä loppuu vasta, kun säädetty tuomio vuodetaan hävittäjän yli. No, tässä nyt Raamatun kansankäännöksessä käytetään vähän hassusti nyt viikkosanaa, vaikka on useimmiten käytetty semmoista nimitystä kuin vuosiviikkoa. Eli mainitaan 70 vuosiviikosta, joka siis tarkoittaa 490 vuotta. Ja sitten kun mennään tuohon jakeisiin 25 ja 26, niin siinä nyt yhteenlaskettuna tulee 69 vuosiviikkoa, eli se 483 vuotta. Ja nyt tässä, että millä lailla nuo vuosiviikot alkoi. Ne alkaa siitä lähtien tuo laskenta, kun tämä Persian kuningas Artaksastan antaa käsky, että tuo Jerusalemin kaupunki kuuluu rakentaa uudelleen. Eli siellä Nehemian 2. luvusta lähtien. Ja tämä laskentojen mukaan tämä 70 vuoden vuosiviikot siitä 445 ennen Kristusta. Siitä kun lasketaan tuo 483 vuotta, niin hyvin tarkalleen täällä oikein tyylikkäästi Gravitzin kuninkaan observatio on tehnyt laskennan, että kun lasketaan siitä 445 tuo 69 vuosiviikkoa, niin hyvin prikulleen tarkalleen tapahtuu juuri niin, että niihin aikoihin sitten, kun se kuuluu se 483, niin siinä tapahtuu se Jeesuksen kuolema ristillä ja ylösnousemus kuolleista. Ja joku voi tietenkin vähän ajatella näin, että no tuo on sattuma ja tuo on voitu vähän laskea miten sattuu, että onko tuo nyt niin paikkaansa pitävää, että se menisi noin tarkalleen. Mutta asian suhteen löytyy jo tuolta Raamatusta jo eräät henkilöt, jotka käyttivät hyödyksi tätä Danielin kuvaa kertomaan vuosiviikkoja selvittääkseen, että milloinka Messias syntyy. Ja nämä olivat nämä Itämaan tietäjät tuolta Matteuksen 2. luvusta. Ja siellähän he suhtautuvat tähän tapaan Jeesukseen, joka nyt noista lahjoista selviää. Matteus 2, 10-12. Nähdessään tähden tietäjät ilahtuivat suuresti. He menivät taloon ja näkivät lapsen ja Marian, hänen äitinsä. Silloin he maahan heittäytyen kumarsivat lasta, ottivat esiin aarteensa ja antoivat hänelle lahjoja. Kultaa, suitsuketta ja mirhaa. Unessa Jumala varoitti heitä palaamasta Herodeksen luo, ja niin he menivät toista tietä takaisin omaan maahansa. Ja nyt tuossahan eilen oli kätevästi tuo loppiainen, niin hyvin tulee tämä loppiaisen aihe, eli tämä Itämaan tietäjä, kun he käy Jeesuslapsen luona ja tuo nämä lahjat. Ja nämä lahjat nimittäin
kuvastavat sitä, että he todellakin tiesi, että kenestä Jeesuksessa oli kyse. Kulta viittaa siihen, että Jeesus on kuningas, juutalaisten kuningas, joka vapauttaa koko juutalaisen kansan roomalaisten vallasta. Ja sitten suitsuke kuvastaa tätä Jeesuksen jumalallista alkuperää, että hän on orjan muotona ihmisten keskuudessa, täysihminen, täysjumala. Ja sitten tietenkin sokeraavin vaihe on tuo mirha, joka kuvastaa sitä tulevaa lunastustyötä, minkä Jeesus tekee ristin kuolevalla. Hän kuolee syntiemme tähden ja sovittaa syntimme. Eli tiedostivat sen, että tämä Messias joutuu kohtaamaan todella raahan kuoleman. Ja täytyy ottaa huomioon, nämä Itämaan tietäjät tulevat tuolta Babylonian alueelta, ja heillä oli se 1000 kilometrin matka tuonne Betlehemiin, siis suurin piirtein 1000 kilometriä, ehkä enemmänkin. Ja he eivät kevyestä syystä lähteneet sitä tekemään, vaan he oikein selvittivät tuon vuosiviikkojen laskentojen kautta ja olivat todella varmoja siitä, että nyt on se aika, että pitää mennä ja nyt se Messias on syntynyt. Joten he olivat varmoja ja ymmärsivät juuri niiden profetioiden kautta justiinsa niin, että tällä lailla tämä tapahtui ja tämä on tämä ajanjakso ja nyt on se ajanjakso, että se Messias pitäisi olla syntynyt. Joten voimme sen perusteella päätellä, että tuo laskenta ja päättely siitä 69 vuosiviikosta tuohon, eli tuo 483 vuotta, on paikkaansa pitävää, ja tästä on kyllä teologiankin suhteen oikeastaan aika vahva tämmöinen yhteisymmärrys, eikä tästä kauheasti väitelläkään. Mutta sitten on tietenkin se yksi kummallisuus. Kun se on se 483, niin siitähän puuttuu se 7 vuotta, eli se 1 vuosiviikko. Ja tämä 1 vuosiviikko on just se 7 vuotta, ahdistuksen aika. Vähän hassusti, että olisi helpompi ymmärtää, jos ne sanoisi suoraan vuosina eikä vuosiviikkoina, niin olisin itse löytänyt jo aikoja sitten, enkä olisin joutunut ihmettelemään monet vuodet, että mistä ihmeestä tuo mut nyt vetäistään tuo 7. Että, no, se oli siellä nyt selkeästi, mutta eri lailla ilmastu 7 vuosi ensimmäisen yhtenä vuosiviikkona. Ja tuo Danielin 9. luvun se 27 jae juuri nimittäin kertoo tästä, että millä lailla tuo antikristus tulee ja miten hän siinä puolessa välissä sitten pettää ja tekee iljettävän teon ja juurikin siihen temppeliin astuu ja asettuu valtaan ja julistautuu itse palvonnan kohteeksi ja lopettaa nuo uhritoimitukset. Siinä on siis suoraa viittausta tuohon ilmestyskirjan 13 lukuun, kun myös yhtä lailla Jeesuskin tuossa Matteukseen 24. luvussa kertoo ja viittaa juuri näihin Danielin profetioihin tästä, että kyse on tällaista ihan selkeästä, konkreettisesta antikristuksesta, joka astuu valtaan ja häpäisee tämän temppelin. Mutta nyt sitten mennään vähän ihmettelevää vielä lisää. Että kun se pitäisi olla 70 vuosiviikkoa ja se näyttää menevän hyvin loogisesti se kaikki vuodet juuri siihen, kun Jeesus sitten ristillä kuolee ja sitten nousee ylös, niin olisi jotenkin ajatella näin, että no eikö sitten sen jälkeen voisi ne 7 vuotta jatkua ja niin tapahtuisi jo siinä heti nopeasti se antikristuksen ilmaantuminen ja temppelin häväistys ja se maailmanherruus ja kaikki näiden pyhien tuhot. Mutta kun me katsotaan ja luetaan apostolien tekoja, niin kummasti siinä kuitenkin nämä juutalaiset saavat aivan rauhassa toteuttaa temppelirituaalinsa, uhritoimituksensa. Ei kukaan tule sinne julistautumaan antikristukseksi, tällaiseksi palvonnan kohteeksi, ihmeillä, vaan homma näyttää siltä näin, että jaha, eipä se
näytä tapahtuvan tuo 7. vuosi. Että jos se olisi pitänyt jo tapahtua aikoja sitten, niin kyllä nyt Paavali, Pietari, Jaakob, Juudas ja muutkin apostolit olisivat jo mainin ja kertoneet, että no niin nyt siellä se antikristus, nyt se virallinen, se todellinen tämmöinen antikristuksen antikristus on ilmestynyt ja on siellä temppeliin mennyt ja nyt on tämä, että tässä on tätä ahdistuksen aikaa. Mutta ei. He eivät mitään tällaista kerro, vaan päinvastoin Paavali kertookin ihan siihen tapaan, että antaa ymmärtää, että tämä onkin vasta tulevaa tapahtumaa. Että siitä jo löydämme ja voimme lukea tuo toisesta Tessalonikalaiskirjeen 2. luvun 1-12 jakeista. Mutta mitä tulee meidän Herramme Jeesus Kristuksen tulemukseen ja kokoontumiseemme hänen luokseen, me pyydämme teitä, veljet, ettette anna minkään hengen tai sanan tai minkään muka meidän lähettämämme kirjeen pelästyttää itseänne niin, että heti menetätte malttinne, ikään kuin Herran päivä olisi jo käsillä. Älkää antako kenenkään millään tavoin eksyttää itseänne. Ensin näet tapahtuu luopumus ja ilmestyy laittomuuden ihminen, kadotuksen lapsi. Tuo vastustaja, joka korottaa itsensä yli kaiken, mitä jumalaksi tai palottavaksi kutsutaan, niin että hän asettuu Jumalan temppeliin ja julistaa olevansa Jumala. Ettekö muista, että puhuin teille tästä, kun vielä olin luonanne, ja te tiedätte, mikä häntä nyt pidättää, niin että hän vasta ajallaan ilmestyy. Laittomuuden salaisuus on jo vaikuttamassa, kunhan vain poistuu tieltä se, joka sitä on vielä pidättämässä. Silloin ilmestyy tuo laiton, jonka Herra Jeesus on surmaava suunsa henkäyksellä ja tuhoava tulemuksen kirkkaudella. Tuo laittoman tuleminen tapahtuu saatanan vaikutuksesta valheen kaikella voimalla, tunnusteoin ja ihmein, kaikin vääryyden viettelyksi niille, jotka joutuvat kadotukseen, koska he eivät ottaneet vastaan rakkautta totuuden voidakseen pelastua. Siksi Jumala lähettää heille voimakkaan eksytyksen niin, että he uskovat valheeseen, jotta kaikki ne tuomittaisiin, jotka eivät ole uskoneet totuuteen, vaan ovat mieltyneet vääryyteen. No tässä selkeästi Paavali antaa ymmärtää, että tämä antikristus, laittomuuden ihminen, on tulevaisuudessa tapahtuva hetki. Ja hän on sellainen, että pystyy tekemään selkeitä tunnustekoja ja eksyttämään ihmisiä. Että kun tässä nyt mietitään ja ajatellaan, mitä tuossa on tapahtunut hyvin pian, että kun tuo Tessalonikalaiskirjehän on kirjoitettu noin 51-52 jälkeen Kristukseen, ja arvion mukaan Jeesuksen ristin kuolema tapahtui siinä jossakin 30 jälkeen Kristukseen, ja siinähän on kulunut selkeästi yli 20 vuotta, eikä sen 20 vuoden aikana ole mitään tämmöistä antikristushahmoa ilmestynyt ja ollut temppelissä. Ja lisäksi tämä antikristus vaatii, että pitäisi olla se temppeli, jonka voi häväistä, tämä juutalaisten temppeli. Ja siinähän 70 jälkeen Kristukseenhan kävi niin, että tämä Jerusalemin temppeli tuhottiin. Joten ei antikristus halua semmoiseen temppeliin ilmestyä, joka on tuhottuna, vaan haluaa, että se olisi paikalla ja näkyvillä. Vaikka äkkiseltä joku voisi ajatella, että no eikö sekin ole nöyryytys, että se tuhottiin. No joo, mutta vielä enemmän nöyrytys on se, että sitä käytetään johonkin aivan muuhun, mihin se on tarkoitettu.
Joten tästä jo vähän niin kuin Paavalin tekstistä jo huomataan, että selkeästi ihmeitä tekevä hahmo, antikristus, on tulevaisuudessa tuleva, joka sitten on viittaus siihen, että sitten on juuri niitä ahdistuksen aikoja. Ja noistahan ahdistuksen ajoistahan kuvaillaan ja kerrotaan petohahmona juuri tuolla Danielin 7. luvussa, kun tuossa ilmestyskirjan 3. luvussa. Siihen nyt tiivistettynä tämä antikristus petohan kuvaillaan nyt tällä lailla juuri kuvainnollisesti kielikuvalla leopardin näköiseksi, jolla on jalat kuin karhulla ja leijonan kita, 10 sarvea ja 7 päätä, ja sitten 1 sarvi on semmoinen, joka puhuu suuria herjauksia. Ja juuri tälle pedolle annetaan tämä 42 kuukautta, eli 3,5 vuotta aikaa hallita ja voittaa pyhät. Ja tämähän sama maininta siinä Danielin 9. luvun 27. jakeessakin mainitaan, kun siinä puolessa välissä, kun tehdään tämä häpäisy, niin se hyvin ajoittuu tämä 3,5 aika siihen hetkeen. Ja Jeesushan itsekin, tuolla jo vähän aikaisemmin jo vähän mainittiin, mutta luetaan tarkemmin, nimittäin viittaa juuri tuohon Danielin teksteihin, ja voidaan sanoa näin, että tuohon Danielin lukujen 9, 27, kun myös 11 lukuun, kuin 12 lukuun viitaten kertoo tarkemmin, että millainen tämä tuleva antikristus on. Ja hyvinkin antaa ymmärtää, että kyseessä on konkreettinen, ihmeisiin kykenevä ja nimenomaan temppelin häväistystä toteuttava hahmo. Matteuksen 24, 15-30. Kun siis näette hävityksen kauhistuksen, josta profeetta Daniel on puhunut seisovan pyhässä paikassa, lukija huomatkoon tämän. Silloin ne, jotka ovat Juudeassa, paetkoot vuorille, joka on katolla, älköön astuko alas noutamaan mitään sisältä talostaan, ja joka on pellolla, älköön palatko noutamaan viittaansa. Voi niitä, jotka noina päivinä ovat raskaana tai imettävät, rukoilkaa, ettei teidän pakonne tapahtuisi talvella eikä sapattina. Sillä silloin on oleva suuri ahdistus, jonka kaltaista ei ole ollut maailman alusta tähän asti, eikä tule koskaan olemaan. Ellei niitä päiviä lyhennettäisi, yksikään ihminen ei pelastuisi. Mutta valittujen tähden ne päivät lyhennetään. Jos joku silloin sanoo teille, katso, täällä on Kristus, tai tuolla, älkää uskoko, sillä vääriä kristuksia ja vääriä profeettoja nousee, ja he tekevät suuria tunnustekoja ja ihmeitä, niin että he eksyttävät, jos mahdollista, valitutkin. Tämän minä olen teille ennalta ilmoittanut. Jos siis teille sanotaan, katso, hän on autiomaassa, älkää menkö sinne. Tai jos sanotaan, hän on kammioissa, älkää uskoko sitä. Sillä niin kuin salama leimahtaa idästä ja näkyy länteen asti, niin on oleva ihmisen pojan tulemus. Missä on raato, sinne kokoontuvat korppikotkat. Mutta heti noiden päivien ahdistuksen jälkeen aurinko pimenee, eikä kuu anna valoaan, tähdet putoa taivaalta ja taivaiden voimat järkkyvät. Silloin taivaalla näkyy ihmisen pojan merkki, ja kaikki maan sukukunnat vaikeroivat, kun näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suuressa voimassaan ja kirkkaudessaan. Jeesuksen käyttämä sana pyhässä paikassa, topos hagios,
kreikaksi, viittaa ihan selkeään temppelirakennelmaan. Eli juuri siellä temppelissä ilmestyy ja toimii tällaisia tunnustekoja tekevä hahmo. Ja Jeesus myös mainitsee, että siinä missä on tuo ahdistusaikana se varsinainen tämä antikristuksen antikristus, niin esiintyy monina aikoina monia tällaisia, jotka vähän niin kuin ovat myöskin antikristuksia, mutta pienempiä, tällaisia eksyttäjiä, ja pystyvät tekemään myös ihmeitä. Ja näillä ihmeillä ja tunnusteilla koittavat myös harhauttaa ja eksyttää ihmisiä. Ja tämmöinen varoitus, samankaltainen varoitus löytyy ihan jo tuolta vanhasta testamentista jo Israelin kanssa, jossa heitä muistutetaan, että ihmeet, jos joku profeetaksi esiintynyt tekee ihmeitä, niin se ei vielä takaa sitä, että se olisi Jumalan lähettämä ja se olisi totuudessa. Tuolla 5. Mooseksen kirjan 13. luvun 1-6 annetaan ihan selkeä varoitus, miten pitää suhtautua tällaisiin. Pitäkää huoli siitä, että noudatatte kaikkea, mitä minä käsken. Älkää lisätkö siihen mitään, älkääkä ottako siitä mitään pois. Jos keskuudestanne nousee profeetta tai unennäkijä, joka lupaa teille tunnusteon tai ihmeen, ja jos tuo tunnusteko tai ihme tapahtuu, ja hän sanoo teille vielä, lähtekäämme seuraamaan ja palvelemaan muita jumalia, joita te ette tunne, niin älkää kuunnelko sen profeetan puhetta tai sitä unennäkijää. Herra teidän Jumalanne koettelee teitä saadakseen tietää, rakastatteko te Herraa, teidän Jumalaanne, koko sydämestänne ja koko sielustanne. Seuratkaa Herraa, teidän Jumalaanne, pelätkää häntä ja noudattakaa hänen käskyjään. Olkaa kuuliaisia hänelle, palvelkaa häntä ja riippukaa hänessä kiinni. Mutta tuo profeetta tai unennäkijä on surmattava, sillä hän on julistanut luopumusta Herrasta, teidän Jumalastanne, joka vei teidät pois Egyptin maasta ja lunasti teidät orjuuden pesästä. Tuo profeetta tahtoi vietä teidät pois siltä tieltä, jota Herra, teidän Jumalanne, käski teidän vaeltaa. Poistakaa paha keskuudestanne. No hyvänen aika. Eli tommosia valheprofeettoja on ollut läpi historian jo tuolta vanhan testamentin ajalta, jotka kykenivät tekemään ihmeitä ja viekoittelemaan ja saamaan monia kääntymään pois Jumalan puolelta. Ja täytyy kyllä sanoa näin, että tuo on kyllä todella hurjaa luettavaa. Sillä täytyy kuitenkin muistaa, että se, että vaikka tekisi ihmeitä, mutta ei kuitenkaan tunnusta Jeesuksen herruutta, eikä heijastu tämä Jumalan rakkaus ja opetukset, ei ilmene millään lailla siinä elämässä, niin eikä ole millään lailla toimi rakennukseksi, vaan ne ihmet tapahtuu vaan oman ekonsa pönkittämiseen ja viemiseen pois Jumalasta epäjumalien palvontaan, niin semmoisen kohdalla vanhan testamentin mukaan ohje on selkeä. Älkää seuratko, vaan teidän kuuluu semmoinen surmata. No, ahdistuksen aikana se on surullista, että silloin kun on se todellinen antikristus, niin siinä se periaate, mikä sieltä vanhasta testamentista pitäisi toteuttaa, niin sitä ei suuri osa ihmisistä
maailman kansasta toteuta, vaan he päinvastoin haluavat mieluummin sitä iljetystä seurata kuin seurata totuutta. Ja nyt tästä vähän niin kuin aasinsiltana myös mainittakoon semmoinen asia, että antikristus ei ole pelkästään tämmöinen, miten me yleensä helposti ajatellaan ja tuumataan, tällainen oikein selkeä antikristus, lopullinen tämmöinen Kristusta jäljittelevä tämmöinen palvonnan kohde, vaan tuolla ihan toisen Johanneksen kirjan toisessa luvussa Johannes kertoo, että jokainen, joka eksyttää ja viekottelee meitä pois Kristuksesta, uskosta, ovat antikristuksia. Eli tämä nyt vähän kuulostaa hassulta, mutta kuvitellaan asia näin, että olisi joku tämmöinen naapurin pentti tupakka suussa, joka olisi vaikka tämmöinen vähän niin kuin perinteinen, mikä nyt mielikuva voisi olla vaikka joku tämmöinen tavallinen maalais-suomalainen mies, joka vähän niin kuin kiroilee ja naureskelee ja sanoo, että tuo on vaan tuo teidän uskon asiat naurettavaa, että vähän te olette tyhmiä, niin hänkin on siis tietyn sortin antikristus. Niin mielenkiintoista, kun se kuulostaa, niin ainakin Johanneksen tämän kirjeen mukaan hän on antikristus. Tietenkin huomattavasti pienemmässä koossa, että no on sekin tavallaan lainausmerkeissä kunnianimike tämän tapaiselle naapurin pentille. Mutta siinä, missä on läpi historian kaikkia tällaisia eksyttäjiä, niin myös tuolla ilmestyskirjan siinä 13. luvussa 11 ja 15 jakeessa tuodaan esille se, että tämä antikristuksen lisäksi on myös semmoinen peto, joka esiintyy vääränä profeettana, joka tekee myös tunnustekoja. Tai on myös mahdollista ehkä ajatella, että saattaa olla useampikin jotain tällaisia vääriä profeettoja, jotka tekee tunnustekoja, jotka tekee vähän niin kuin työtä juuri tämän antikristuksen puolesta ja yrittää saada ihmisiä houkuteltua sen antikristuksen luo ja palvomaan häntä. Eli toisin sanoen, tällä henkivalloilla on tarkoitus jäljitellä mukamas tätä pyhää kolminaisuutta, että vähän niin kuin tämmöinen mukamas kolminaisuus tapahtuu, ja nämä valeprofeetas on mukamas jotain vähän pyhähengen kastetta jäljittelevää henkikastetta, suuria tunnustekoja tekeviä ihmisiä, tai sitten pelkkä ihminen. Siitä voi olla montaa mieltä. Eli voidaan sanoa, että tämmöinen ruma näennäinen kolminaisuus tuleekin juuri siitä kuvailmasta se lohikäärme, merestä tullut peto ja tämä valheellinen profeetta. No me nytten varmaan aika lailla ihan huomataan tässä, että tämä 7 vuoden ahdistuksen aika on selkeästi semmoinen, mikä tapahtuu tulevaisuudessa. Ja juuri sen kuvailman mukaan, mitä Danielin 9. luvun 27 antaa ymmärtää. Ja kun vähän katsotaan tällaista vähän realistista tätä maailmaa ja tätä, minkälainen tilanne nyt on, niin me huomaamme, että tätä Jerusalemin temppeliä ei ole. Siellä temppelivuora, missä pitäisi olla tämmöinen juutalaisten temppeli, niin siellä onkin muslimien Al-Aqsan moskeija. Joten tietyssä mielessä vielä näyttää siltä, että no se ei tämä ahdistuksen aika ole vielä alkanut, kun siellä on ihan muun uskontokunnon pyhä paikka. Ja tämä Al-Aqsan moskeija on 3. pyhin paikka näille muslimeille. Ja Jeesuksen puheista saamme ymmärtää se, että se pitää olla nimenomaan juutalaisten mieltämä pyhä paikka, temppeli, ei minkään muu uskontokunnan pyhä paikka. Ja voidaan kyllä sanoa, että varmaan tässä ihan tällaisella niin kuin inhimillisesti ajatellen monet vois ajatella, että
mahdoton ajatus, että siihen ilmestyisi tilalle sitten juutalaisten oma temppeli, koska nuo muslimit ovat niin kiihkoisia ja niin sen oman moskeijansa puolesta taistelevia, että ei ikinä voi mitään sellaista tapahtua. Ja tietysti mielessä se vaikuttaakin sellaiselta. Mutta täytyy muistaa, että silloin aikanaan, kun tuo Jerusalemin temppelin hävitys tapahtui 70 jälkeen Kristuksen, ja koko juutalainen kansa joutui pakenemaan, heidät ajettiin koko tuolta Juudeasta, ja he menivät kaikkiin kansoihin, tämä juutalainen kansa, niin tosi kauan monet teologit hengellistivät tämän juutalaisen kansan paluun tonne Israelin maahan ja ajattelivat, että ei nyt tämä voi olla mahdollista, kun ne on vähän siellä täällä sekaisin ja ne on vähän keskenään käyty aina toimeen, että ei nyt tuo voi tapahtua. Että se pitää jotenkin hengellistä ja ajatella, että sillä oikeasti tarkoitetaan tällä Israelin pelastumisella kirkkoa, seurakuntaa, eikä konkreettista Israelin maata. Eli ajatus vaikutti tosi mahdottomalta, se noin 2000 vuotta. Mutta mikä on tilanne? Tuollahan näkyy Israelin lippu. Ja maan kartalta me näemme, että on semmoinen maa kuin Israelin valtio olemassa nykyisin. Joten eipä nyt enää kovinkaan monia naurata, jotka naureskelevat joskus monia kymmeniä vuosia sitten, että mahdoton ajatus, että oikeasti konkreettisesti kansa palaisi tuonne maahan. Mutta niin on vaan palannut. Siinäkin mielessä tämäkin tilanne vaikuttaa meidän silmissämme mahdottomalta, kun siellä on se Al-Aqsan moskeija, että ei sinne mitään uutta juutalaisten kolmatta temppeliä voi tulla, ei ne muslimit voi siihen suostua, sitä ei pysty siirtämään, mutta jos kerran tämmöinenkin, mikä vaikutti inhimillisesti mahdottomalta Israelin valtion perustaminen, ja kuitenkin Jeesuksen sanat, kuin Paavalin sanat ja ilmestykirjan sanat, Danielin kirjoitukset, ne antaa ymmärtää, että se pitää olla selkeästi semmoinen temppeli. Ja tämmöisen temppelin tämä antikristus haluaa, että hän voi tehdä tämän häpäisevän teon siinä puolessa vaiheessa. No, tämähän nyt tuli selväksi. Ja varmaan vähän saattaa kuulostaa turhankin ehkä pelottavalta ja ollut tähän asti vähän liiankin pelottavaa puhetta ja tekstiä. Mutta sen voi nyt kuitenkin sen sanoa, että se ei ole siis synonyymi sille meidän tämä ahdistuksen aika, sille minkälainen tämä meidän uskon elämän vaellus on. Mutta se on kuitenkin tosi asia, että meidän uskon elämän vaelluksessa on ahdistuksen hetkiä, eikä sekään ole helppoa, vaikka ei vielä tätä ahdistuksen aikaa ole alkanut. Sitähän Jeesuskin varoitti seuraajilleen tuo Johanneksen evankeliumin 15. luvussa, että maailma vihaa meitä, koska me emme olla maailmasta, vaan me ollaan Jeesuksen omia. Maailma ei meitä tunnusta omikseen, eikä halua olla ystävä meidän kanssamme, vaan vihaa meitä. Siinä, missä Jeesusta ensiksi vihas, niin meitäkin yhtä lailla vihaa. Ja tämä on siis tämä vihaaja alkanut jo aikoja sitten siitä, kun Jeesus sovitti ja teki uuden liiton, niin me joudumme kohtaamaan näitä monenlaisia vainoja, ahdistuksia, hankaluuksia elämämme aikana. Ja ihan jopa niinkin konkreettisesti Roomalaiskirjan 8.3.6 sanoo tämän meidän vaelluksemme, että onhan kirjoitettu, sinun tähtesi meitä surmataan kaiken päivää, meitä pidetään teuraslampaina. Ja kyllähän nyt
pelkästään tuon apostolien tekojen, kun se lukee läpi. Näin esimerkkejä tuolta vaikka 14. luku, jossa Paavali ja Barnabas on siellä Lystrassa. Siellä kaikki näytti menneen varsin mukavasti siinä alussa, että kun he paransivat siellä ramman miehen, niin väki rupesi kuvittelemaan, että olisikohan tämä Paavali ja Barnabas tällaisia kreikkalaisen jumalien tällaisia persoonallistoitumisia tai inkarnaatioita, eli olleet tulleet ihmishahmoina maan päälle nyt tekemään ihmeitä. Paavalia pidettiin Hermeksenä ja sitten, pitää tarkistaa, että luinko mä oikein, joo kyllä, Hermes ja sitten Barnabasta Seuksena. Mutta Paavali ja Barnabas sitten vakuutteli ja sanoi, että ei ole tavallisia ihmisiä, lopettakaa tuo teidän kummaiset uskomukset. Niin sitten kelkka kääntyy mahdottomasti, kun juutalaiset, jotka eivät tunnustaneet tuota evankeliumia, vaan vastustivat sitä, sai ylipuhuttua nuo pakanat oikein kääntymään Paavalia ja Barnabasta vastaan. Nehän sitten kivittivät Paavalin. Onneksi sitten kuitenkin Paavali ei siinä kuollutkaan, vaan se oli läheltä piti tilanne ja Jumala varjeli hänet siinä hetkessä, vaikka se näytti inhimillisesti siltä, että nyt henki lähtee ja siinä se lähetysmatka oli. Mutta ne jatkuikin. Mutta tietenkin tuossa vielä, että olisi vähän tästä lohdullistakin kuultavaa, ettei rupea näkemään painajaisia. Tästä niin te varmaan, jos olitte tarkkakuuloisia, niin tuollahan jo lui jotain positiivista ja kivaa lopputulosta. Siitä jo Matteuksen 24 luvusta. Siellähän ihan siinä loppupäästähän minä luin. Mutta heti noiden päivien ahdistuksen jälkeen aurinko pimenee eikä kuu anna valoaan, tähdet putoavat taivaalta ja taivaiden voimat järkkyvät. Silloin taivaalla näkyy ihmisen pojan merkki ja kaikki maan sukukunnat vaikeroivat, kun näkevät ihmisen pojan tulevan taivaan pilvien päällä suuressa voimassaan ja kirkkaudessaan. Eli Jeesus tulee takaisin, ei minä kilttinä naapurin setänä, vaan sotaratsuna, herrojen herrana, oikein voimaa hehkuen. Oikein, että tuolta kun ilmestyskirja 19 lukua kun lukee, siellä kuvaillaan Jeesus oikein vähän niin kuin tämmöisenä hurjana, pelottavana hahmona, ennemmin kuin tämmöisen kilttinä naapurin setänä. Oikein valkoisella hevosella ratsastaa ja hänen silmänsä hehkuvat kuin tulenlieskat. Että siinä sitten kun hän tulee perustamaan valtakuntansa, kukistaa tai antikristuksen, nämä palvojat, jotka palvoivat antikristusta, niin ne joutuu oikein häpeää ja oikein yllättyä, että hyvänen aika se, jota me mollattiin ja naurettiin, että vähän tämä kristiusko on hömppää, typerää, naurettavaa, niin että hyvänen aika, oliko se todellakin Jeesus tämä herrojen Herra, maailman luoja Jumala. Ja se olikin todellakin hän. Ja kyllä, alussa oli sana, sana oli Jumalan luona. Ja sana oli Jumala. Hän oli alussa Jumalan luona. Kaikki on syntynyt hänen kauttaan. Ilman häntä ei ole syntynyt mitään, mikä syntynyt on. Näiden loppukaneettien kautta sanoisin, että on vähän